ystävää. Ja hyvä yleisö, kuten olette huomanneet, niin tanssista on tullut muotiasia Suomessa. Ja mehän emme täällä asu missään takapajulassa, me olemme ajan hervoilla ja niin me olemme järjestäneet tänne omaan tanssikilpailun, jonka nimi on Tanssii tahtien tahtiin. Ja tämä tilaisuus tietysti televisioidaan, kuten näette, meillä on täällä televisiokamera. Ja se tulee suorana lähetyksellä kanavalla 4. Ja jos nyt joku haluaa yleisöstä vilkuttaa sinne kotisohvalle jääneille, niin sen mielellään pois tehdä nyt. Tanssihan on hyvin herkkä laji ja voisi tämmöinen vilkumuspäivitää. Ja te hyvät katsojat siellä vastaanottimien ääressä voitte kannustaa suosikkiparianne ihan täysillä. Niin paljon kuin haluatte. Ai niin, ja sehän minun piti vielä sanoa, että meillä on täällä jos puhelin. Niin, tämä puhelin on nyt sitä varten, että te hyvät katsojat voitte soittaa tähän lähetykseen. Ja puhelinnumeromme on 336 758 9756 ja suuntanumero on tietysti 01. Ja sihteerimme näyttää vielä kameralle tämän numeron. Ja puhelun hinta on lankapuhelimesta soitettuna 16 senttiä minuutilta ja matkapuhelimesta soitettuna 18,5 senttiä minuutilta. Ja tämä lisäksi tulee tietysti paikallispuheluhinta. Ja tässä meidän kilpailussamme on tuomareina 2 todellista pitkälle linjan ammattilaista, diplomittanssinopettaja, kreikkalais-roomalaisten tanssien Suomen mestari ja suomalais-ugrilaisten tanssien Euroopan mestari. Maarit Sansmater. Emeritiusjärjestysmies Armas Ylinampa. Niin, kyllä. Minulla niitä merittejä tosiaan on. Minähän olen diplomitanssin opettaja. Ja olen kyllä diplomini ansainnut. Vuotiaana ja... Niin, anteeksi. Minä kuulin hetki sitten tuolla kilpailussa mukana olevalta tanssipari 3, että sinä olet ollut heidän kanssaan samoissa tanssikilpailussa. Pitäähän se paikkansa. Niin, olihan ne yhdet kisassa ja oli. Ja oliko se niin, että kolmospari voitti ne kisat ja sinä... Kyllä se näin oli. Minulla oli silloin polvi kipeä. Ja se minun parkkuuni ei osannut polvia viedä. Kyllä, se voitettu koko kisa ylivoimaisesti. No niin varmaan. Kukas se sinun tanssikaverisi oli? No viestiä vastaan jo. Joo. Niin, kiitoksia Maarit. Meillä nyt aika rientää. Nyt on Armas Ylinampa esitellä itse asiassa. Oletpa hyvä. No niin joo, olen ollut yli 30 vuotta järjestysmiehenä tuolla Sonpäällän tanssitalossa. Kyllä minun täytyy sanoa, vaikka en ruukaa itseä kehua, että kyllä järjestys on aina se. Aina on orkesteri soittanut kunnon kappale. Pari kertaa on sattunut, että on tullut joku semmonen rautalankabändi vai mitä ne nyt on. Ja sitten mä alkoin rämpyttelemään siinä. Ja laulajana oli sitten ensimmäisellä kertaa joku Tannus oli tai sen tapainen nimi se oli. Ja sitten alkoin rämpyttämään semmoista rockia. Tai mikä se niiden soitto sitten oli. Me kuuntelin sitä rämpytystä yhden kappaleen ajan. Ja sitten minä menin orkesteriin lavalle ja sanoin, että se rämpytys loppu tästä. Täällä on otettava kunnon kappaleen. Valssia, hoppaa ja tangoa jos soitetta. Ja jos et osaa muuta soittaa, niin menkää sinne, mistä olette tullut. Kiitoksia. Riittää oikein hyvin jälleen. Se on varmaan tullut
tullut vakuuttuneeksi siitä, että meillä on täällä asiansa hallitsevat tuomarit. Joten voimme aloittaa tämän jännittävän kisamme, jossa kilpailee 3 tanssiparia. Ja tanssiparit on tietysti numerot 1-3. Ja nyt lähtee ensimmäinen tanssi soimaan ja pääsemme nauttimaan ja arvioimaan heidän kehitystä. Nyt lähtee Siinä oli säpinää ja sutinaa. Ja tuomarit, olkaapa hyvä. Maarit, aloita sinä nyt ensin. Tässä näytti olevan monella vielä alkukankeutta. Kolmosparilla varsinkin hyvyt menivät vähän sinne ja tänne. Ei se oikein jenkalta vaikuttanut. Kakkospari vaikutti jotenkin aneemiselta. Vaikka askelet menikin ihan mukavan näköisesti. Ykkösparin esityksessä oli juuri sitä reippautta. Ja armas, kerropa, oliko tanssiparilla hyvä vääntö? No joo, no kyllä täytyy sanoa, että kyllä ykkönen on aina ykkönen. Kyllä se kakkosparikin riittää. Sitten minä katsoin sitä, että onko siinä joku Saharan rikko tullut hyttiinhän se kolmonen. Ja huomasin, että niillä olikin kolmonen sedä. Kiitoksia, armas. Ja sitten piste. 8 pistettä Maaritilta. Ja toinen 8, tämä alkukin räväkä. Parille pisteet. Nyt 6 pistettä Maaritilta ja toinen 6. Kato nyt riitteenä 3. Huomaatte, että taas meidän tuomarimme näyttävät olemaan hyvin samanmielisiä. Ja nyt lähteekin seuraava riitä soimaan ja se on paljon. Tanssia. Jos Parmasen vuorostaan aloittaa tämän arvostelun. Niin valssihan on tärkeä tanssi. Minä muistan, kun minä hain kerran siellä Sompajärven tanssimaan yhtä tyttöä, jolla oli semmonen punainen minihame. Ja sitten kun minä otin sitten oikein kunnon otteen ja kun minä lähdin pyörittämään sitä, niin Kiitoksia arvasta, mä riittää.